Food waste amounts have reached an all-time high around the world. Reducing food waste from homes and industrial-scale food production is imperative for the life of our planet. Puhutaan miljoonista kiloista. Tällä hetkellä sitä käytetään teollisuuteen, Horeca-puoleen jonkun verran ja sitten biokaasuksi, mutta edelleen iso osa menee valitettavasti takapihalle. Meillä ei ole maailmassa resursseja hukattavaksi. Around 360 million kilograms of food waste is generated annually in Finland. With these numbers increasing every year, we must find sustainable solutions. Southwestern Finland is a very strong industrial region with many food packaging and processing plants. Various raw materials are packaged and processed for use in food and beverage productions of all kinds. Dairy products, meat, grain, fruit and vegetables are grown and processed daily. What remains is millions of kilos of raw material that do not meet industry standards for outward appearance, shape, and color. These materials are deemed unsuitable for sales as they are, but they are still edible. Hi, I'm Granger Simmons, and we are here in Uusikaupunki at the amazing Messi co-working tila. So we have 4 teams, and each team has been given the challenge of coming up with a new product, something that we hope doesn't exist, but maybe a spin-off on something that they actually are familiar with. Their main ingredient is carrot this time, and the idea is that they would create the brand, some sort of imaging, whether it's a logo or just some sort of image, however they want to represent their product, and then packaging. What do they want it to be in? What type of, is it a frozen bag? Is it in a plastic bag, a recycled bag, whatever it is? What do they want their product to look like? What do they want it to be packaged in? And then what is the product actually going to be? Eli tänään ollaan käyty läpi sitä, miten tuotetta kehitetään ylipäätänsä, mitkä on semmoisia perussääntöjä siinä. Meillä on muun muassa Granger kertonut hienoista omista projekteistaan, jotta meidän tiimit on saanut hienoa inspiraatiota. Lähdetään kehittämään sitä tuotetta sieltä ihan niin kuin brändäyksestä, ideasta, mietitään ihan sitä loppuasiakasta myöskin. Everything that it takes to make a product actually from 0 to 100% sellable. And they have only a little bit of time to do this. Eli Tomi Levonen ja Vihanneslaitila Oy edustajana täällä, toimin siellä toimitusjohtajana ja tässä meidän hävikkiporkkanat on käytössä nyt, niin hienoa olla mukana. Ollaan Suomen suurin pakkaamo, noin 40 miljoonaa kiloa vihanneksia ja juureksia. Jokainen ymmärtää, että jos menee 40 miljoonaa kiloa tavaraa läpi, niin siitä tulee hukkaa ja hävikkiä ja puhutaan miljoonista kiloista. Tällä hetkellä sitä käytetään teollisuuteen, Horeca-puoleen jonkun verran ja sitten biokaasuksi, mutta edelleen iso osa menee valitettavasti takapihalle. Tomi Levonen has revealed to our contestants that the mystery food waste ingredient is carrot. All right, guys, I'm so excited to have a special guest with us. He is one of our guest coaches. His name is Simo Reijansari. Simo is an expert product developer. He has many products that he's created. They have their own poki, kinuskikastike, this nice caramel sauce, which is the best. Simo Reijansari, 35 vuotta työskennellään ravintolayrittäjänä ja sitä aikaisemmin olin teollisuuden tuotekehitysjutuissa. Ja suurin haaste on tietysti, kun puhutaan tuoreista elintarvikkeista, säilyvyysasiat ja kausiluontoisuus ja kotiruoka ei välttämättä muutu kovin helposti prosessiteollisuuteen sopivaksi tuotteeksi. So he's really good and knows a lot about this product development and food and what works and what doesn't work. So he's in with the teams now, helping them figure things out, and it's exciting. Hi, I'm Granger Simmons. Mun nimi on Oliver Briney. And welcome to Syötävän... Hey man. You taking my job? So this competition, we will take waste food from industrial production and turn it into new products. It's a huge challenge. Interesting concepts are coming and we're excited to see them. So our teams will be cooking in their own kitchen spaces and they will be fighting to the life of a new product. The idea is for them to take this waste food and turn it into something new. They will have 2 hours to accomplish this. During their first hour, each team will have the opportunity to call a timeout.
And during the timeout, a coach will be coming to help them create their product. Eli jokainen tiimi voi ottaa aikalisän, jolloin muut tiimit joutuvat lopettamaan, mitä ikinä ovat tekemässäkään. Tämän 5 minuutin timeoutin aikana tiimi saa ottaa coachin kertomaan tai avustamaan missä tahansa tai vaan jatkaa prosessiaan, jolloin jälleen kerran muut tiimit joutuvat pysähtymään. Ja kuten tiimeille on jo kerrottu, meidän mysteerihävikkituote muuten hävikiksi joutuvaa ruokaa, mutta täydellisen sopivaa ruoanlaittoon 3 eri väristä porkkanaa. Näistä sitten muuten hävikkituotteeksi joutuvasta tavarasta tehdään tänään syötävän hyvää ruokaa. Are you guys ready to start? Are you guys ready to start? Yeah! All right, let's get it going. Eli pitemmittä puheitta, pöydät notkuu tuotteesta, eiköhän aloiteta. Aika alkaa. The time starts now! Eli aika on lähtenyt käyntiin. Siellä on 2 tuntia tällä hetkellä kilpailijat tekemässä sitä ruokaa. Siellä kuoritaan porkkanoita, siellä pilkotaan. Mahdolliset kommunikaation vaikeudetkin alkaa pikkuhiljaa tulla esiin, mutta aika paineen alla näitä juttuja tapahtuu. Se on ymmärrettävää. Mä olisin hyvin yllättynyt, jos ei siellä jonkinnäköisiä kommelluksia tule tapahtumaan. Mitä tapahtuu? Mikä se tupukko, jos siellä on joku virta pois ja... Joo, siitä. Ja sit siinä on se... Joo, morjes. Mun nimi on Tomi Aho ja toimin tosiaan täällä Rasekossa Raision seudun koulutuskuntayhtymässä lehtorina. Ja mä toimin tässä kilpailussa tämmöisenä coachina, eli valmentajana ja yritän auttaa tiimejä tuotteiden valmistamisessa. On toi pohja. Huoltaa silti. Siinä on ollut sellainen työkalu. Mä käyn hakemassa. Kiitoksia. Kilpailijat tietää, että tuote, jota he kehittää, niin siinä täytyy olla vähintään 50% tätä meidän mysteerihävikkituotetta, eli porkkana. Sitä on 3 eri värissä ja tiimit täällä hienosti, esimerkiksi punainen tiimi käyttää kaikkia 3 väriä. Sieltä kannetaan toisen väristä porkkanaa. Täällä näkyy vaan oranssia. Mitä sieltä valmistellaan? Täällä tulee semmoset sekoitustikut tai klöki-lusiikat. Katsotaan mitä saadaan askareltua. It looks like everybody's pretty well organized. Every single group has, they thought about it together when we were in the production day or product development day. They thought about it, they went home, they started to also try to make things, and also I see people with papers and notes and everything. They came with a plan. So 2 hours, 2 hours is so short for carrots to cook. But it seems like things are moving along. Kuivaa. En tiedä. Pitäisikö ottaa tähän kohtaan apuja? Ehdottomasti timeout. Can I go get stuff from my cup? I think wait 5 minutes. So like you can stir and stuff, but all the other crap needs to. Okay, I can stir. You said I can stir. Täällä ollaan vihreässä tiimissä aika rennon näköisiä tän timeoutin aikana. Mikäs teillä on meininki? Hyvä meininki. Ei meillä ole hirveän kiire tässä mitenkään, kun meillä on porkkanat kuivauksessa ja nyt odotellaan, että ne tulee sieltä, niin päästään jatkamaan. Joo, siellä oli tosiaan sillä tavalla, että porkkana raasteesta, niin siitä pitäisi vielä tehdä sipsejä. Ja he totesivat, että nyt on käynyt niin, että se koko massa on liian kuiva, että siihen pitää saada jonkinnäköistä nestettä, että se saadaan tasaiseksi ja levitetty pellille. Niin siinä kohtaa otettiin timeout ja mä hyppäsin kehiin. Jaha, täällä on huudettu ensimmäinen timeout. Pitäisi saada sipsejä aikaa. Tää oli paljon kuivempaa, mitä me ajateltiin, että tää olisi ollut. Okei. Niin ehkä kysytään meitä fiksummin. Mä ehdottaisin, siinä on muutama vaihtoehto. Mä käyttäisin joko voita, jos siitä sipsejä tehdään kerran, tai sitten oliiviöljy, rypsiöljy. Ehkä rypsiöljy suomalaisena tuotteena olisi kaikkein paras vaihtoehto tähän. Otetaan sinne vähän mausteita ja lähdettiin siitä jatkamaan. Kokeillaan sillä. Kiitoksia. Mä olen mukana. Nyt vasta se lähtee kuivumaan ja 2 tuntia on aika lyhyt aika tehdä sipsejä, että normaalisti tuommoinen sipsin tekeminen vaatii sen ainakin 5 tuntia.
Terve, eli olen Nikke Häggström ja olen täällä Rasekon ammattiopistossa ollut opettajana 5 vuotta. Hirveän mielenkiintoinen hanke ja kivan näköistä pöhinää tuolla keittiössä. Mun rooli tässä Syötävän hyvä-hankkeessa on olla coachina. Osa tiimeistä on ottanut varmaan itselleen aika ison haasteen, että voi olla, että jää luu vetävään käteen, mutta saa nähdä, että mitä tapahtuu. The orange team has prepared 3 flavors of their frozen treat called Pupun Popsi Boys. All right, guys, timeout is over. You can keep going. Preparation has been done for the ingredients, and soon enough, we'll be making something superb. So we're making ice cream. Yeah, that's right. Wow, carrot ice cream. Yeah, it's actually based on his idea. He brought up this Indian halwa. Halwa is like an Indian dessert that basically uses boiled carrot in the milk and adds nuts, sugar obviously. So we're turning halwa into an ice cream. Yep. That's right. From an Indian dessert developed by French culinarist Ibn Frodo into ice cream. For the Finnish market. That's right. All right, so I'm here with Jeremy. Yeah, here's the yolk, the white. Yolks and whites. Yolks and whites. So what are you doing? I'm doing the ice cream base. We cook it a little bit and it thickens and it becomes like a custard. Okay. And then it's like our base for ice cream. So we mix this base. When this is cooked, we mix it. We blend it very well. We have a kind of blender here, and then we put it through the machine. Okay. The green team has created a carrot breadstick with hummus in a combo pack called Porkkis. Eli tervetuloa tänne vihreän tiimin keittiöön. Täällä ollaan täys tohina päällä. Kiire on, se tiedetään, mutta mä kysyn nopeasti, että miten teillä menee? Kertokaa yleistilanne. Hyvin menee. Puristetaan porkkanasta mehut pois, me laitetaan ne kuivumaan. Meillä on hummus tulossa. Porkkanamehut käytetään hummukseen. Tiedät, onko tässä ihminen santaisesti? The blue team's kimchi is made from purple, yellow, and orange carrots and is called root. 2 tunnin aikana saatettiin unohtaa katsoa kelloa ajoissa ja riisi jouduttiin keittämään sillain niin kuin huutamalla sille riisille, että keity nopeammin. Miten tää aikapaine on vaikuttanut? Onko kaikki mennyt niin kuin te olette suunnitellut tästä? No kello ehkä tuli vähän yllättäen nurkan takaa toi. Aivan. Niin kuin aina. Ei se niinku mitään ei ole menetetty vielä. Ei vaikuta meihin millään tavalla. Ehkä riisi joutuu vähän nopeammin kuplimaan. The red team has revamped the timeless Finnish winter drink glöggi and have produced glöpö, made from carrots, honey, and sea buckthorn. Eli glöggi ja porkkana, niin siitähän tulee glöpö. Okay. Eli pörkkänä. Pörkkänästä. Glöpöä. On söpöä glöpöä. Tällä lähtee kone käyntiin ja pysyy pitkään käynnissä. Me ollaan niin hyviä, että meillä tulee 3 tuotetta. Inspiraatio on tullut tässä matkan varrella. Juuri näin. Mautsi. Pistetään nyt, että jollei voittaa laadulla, niin Kertokaa ihmeessä, että mitä me nähdään tässä meidän silmien alla. Siinä on porkkanaleipätikkuja, sisältää kuivatettua porkkanaa ja porkkanamehua. Kivaa aineesta juustossa. Ja juustoraastetta. Siinä päällä on porkkanamehua kiinnitysaineena, että me saadaan siihen sormisuolaa ja timjamia. Ja sitten siinä on porkkanahummusta, missä on myös porkkanamehua ja porkkanasosetta. Okei, eli hummuskin on tehty porkkanasta. Joo, kyllä. Okei, mielenkiintoista. Alright guys, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Everything ready? Well, everything except the ice cream. Okay. It's right there in the freezer. All right, everybody, it's now time for our consumer panel. We have amazing people from all over the world who live in this country, Finland, and they're here to taste the products that have been developed by our awesome teams. This is going to be interesting. Kuluttajapaneeli on täällä paikalla. Täällä on paikalla myös meidän 4 tiimiä ja myös 4 tuotetta. Eli kaikki tiimit sai tuotteensa onnistuneesti valmiiksi. Koska me otetaan tää tuotekehitysprosessi vakavasti, meillä on sen takia täällä kuluttajapaneeli, joka informoi, maistaa tuotteen ja informoi myöskin meidän itse tuomareita, että mitä kuluttajat ovat mieltä. Each team is going to have an opportunity to tell about their product, maybe 20 seconds. Not too much time, teams. They'll tell about the product, and then the consumer panel will get a chance to taste and give their own scores. We have produced kimchi. Meillä on tässä porkkanaleipätikkuja.
ja porkkanahummusta. We had made a really classic glögi, which is a traditional Finnish Christmas drink, but instead of using the red one, it's made of freshly squeezed carrots. So here we got ice cream, so based with milk, and here we have a sorbet, so the base is water. Kirpeitä ja tuoretta. Kuluttajapaneeli on nyt puhunut. Seuraavaksi on aika esitellä teille arvoisat tuomarimme. Owner of K-Market Deli in Turku, Miss Anni Puhakka. Senegalese chef and owner of Nomad Food and Wine Restaurant in Turku, Mr. Paco Ndiaye. And CEO of Vihannes Laitila, Mr. Tomi Levonen. CEO of Tuore Kartano, Mr. Kari Kastari. Owner of K-Market Pikkuherkku in Uusikaupunki, Mr. Jimi Viren. Product Development Specialist and Thai food chef, Miss Akraya Ahto. Joo, minä olen Kari Kastari ja tulen yrityksestä Tuore Kartano Oy. Syy, minkä takia olen täällä, niin olen tuomari neuvostossa parin muun kollegan kanssa. Odotukset on nimenomaan siihen suuntaan, että tästä syntyisi nimenomaan uusia ruokahittejä ja sitä kautta myöskin pystyttäisiin ehkä markkinoinnissa hyödyntämään tätä viestiä, että kuinka hyvää ruokaa voidaan ruokahävikistä tehdä. Varmaan painopisteet tulee olemaan siinä kokonaisuudessa visuaalisesti ja sitten myöskin aterian sitten makumaailmassa. Eksotiikkaakin saisi olla ihan rutkasti jopa. Hello, my name is Akraya Ahto. I am here with expectation to see something new, something different from what we have already in the market. For the dish that we'll present today, I will focus on the execution, the appearance and the taste of the food. That is it amazing outcome from the waste food. In addition to each member of the winning team receiving their very own set of Syötävän hyvä knives, the grand prize includes further product development, support, and preparation for nationwide sales of the winning product. All right, all of our teams have created, presented, and everything has been tasted. And now it's the moment of truth. Our judges are gonna let us know what they think and crown the winner of Still Edible Challenge. Hyvä. Kiitos ensinnäkin kaikille joukkueille. Kaikki tuotteet oli hyviä. Käytiin keskustelua, tietenkin tässä on niinku tuottajapuolelta ja kaupan-alalta ammattilaisia ja kisa oli tiukka. Jos käydään nopeasti läpi siinä järjestyksessä kun kävitte, niin punainen joukkue, tuote oli hyvä, tuotemaku oli hyvä ja pakkaus tavallaan aika traditionaalinen, niin kuin nyt täytyy olla. Pieni ongelma saattaa olla, että joulumarkkina on hiukan pieni ja se sinänsä sesonkina hieno ja sitten myös aika perinteinen Suomessa, että se voi olla vaikea markkina, mutta tuotteena tosi hyvä. Sininen joukkue, kimchi, maistuu hyvälle ja varmaan itse asiassa vähän paremmalle sit vielä, kun se hiukan olisi siinä niin tuotteena ehtisi käymään. Pakkaus hyvä ja sekin aika tavallinen. Hiukan ehkä mietittiin sitä, että onko siinä jotain innovaatiota, se on nyt niin kuin hittituote, mutta sitä on tavallaan, niin kuin, onko se kaupan hyllyllä, mutta on olemassa. Mut hyvän makuinen. Vihreä joukkue, leipä, tikku ja hummus. Maku oli hyvä. Hiukan mietittiin sitä kuivumista siinä. Mä en näe siinä pakkauksessa ongelmaa, että se kuivuu, mutta meidän mielestä se pitää olla tommonen pehmeä ja niin tekin sanoitte, ettei se saisi kuivua ihan hirveästi. Sitä on vaikea sanoa, onko se parempi vai huono tai hyvä vai huono juttu. Humuksesta tykättiin tosi paljon ja pakkaus oli viety niin kuin loppuun. Ja oranssiporukka, maku oli hyvä tai maut oli hyviä, siinä ei mitään. Innovaatio on se, että joskus on varmaan ollut vihannes jäätelöä ja voi olla haastavaa, sitä pitää maistattaa tosi paljon. Tuotteena tosi hyvä. Pakkaus sinänsä jäätelössä aika normaali ja potentiaalia. Vähän mietittiin, myyntipotentiaali voi olla, vaatisi aika paljon maistatusta ja sitten tavallaan, että onko vähän pienen porukan niin kuin tässä kohdassa varmasti tulevaisuutta. Ja näillä periaatteilla me ollaan mietitty hintapiste, tuote, käytettävyys ja että se oikeasti saadaan myyntiin. Meillä on tässäkin pöydässä yhteistyökumppaneita ja varmasti siellä takana
mulla on ainakin muutama kaveri, ketä tätä ihan varmasti lähtee teidän kanssa viemään eteenpäin, niin valittiin Raadin kanssa vihreä joukkue voittajaksi. Siis tässä oli aito innovaatio, tällaista tuotetta ei ole. Tämä hummus oli todella maistuva makuinen, siinä oli hyvä valkosipullisuus ja tämä itse tikku oli erilainen, kiva. Sitä voidaan just nähdä, että se olisi hyvä välipala terveystietoisille, mutta myöskin lapsille ja muutenkin te puhuitte siitä kuivatuksesta ja minusta siinä oli hyvä idea, että ainoastaan kun saadaan paketti ja hintapiste kuntoon, niin uskoisin, että täällä voisi olla ihan todella hyvät markkinat. Kiitos. No ihan samoja ajatuksia, mutta ennen kaikkea vielä sitten se, että tällä hetkellä näyttää kovaa buumi olemaan tuonne vegepuolelle, niin te olette ottanut sen myöskin tässä kohtaa huomioon, niin siinä kohtaa myöskin se oli iso plussa tässä loppuvalinnassa. It was a really great product and I think it has great potential and good margin also for business because it's meant for any type of people. There you have it, folks. The green team is the winning team of the day. Excited. How do you feel? Good? Excellent. We're so happy that everybody was able to participate. Glad to have our orange team, red team, blue team, and the green team. We thank you so much. We thank all of our judges and everybody who has made this possible. It's been a blast today. On ollut ilo nähdä, miten luovat, innovatiiviset, taidokkaat kilpailijat yhdessä on laittanut päät yhteen ja saanut jokainen loistavan lopputuotteen. Tuomareiden sana on lausuttu ja vihreä tiimi, te olette voittajia. Onneksi olkoon teille. Te saatte nauttia palkinnoista ja toivottavasti asiakkaat saa nauttia teidän tuotteista. Tämä on ollut syötävän hyvää. Kiitämme jokaista katsojaa siitä, että olette olleet mukana matkassa. Thanks for tuning in, and we hope to see you next time. Take care. Can't see in the light. I can't let you keep me in the dark no more, no more, no more. Stop holding me down. Can't let you keep me in the dark no more, no more. Stop holding me down. Can't let you keep me in the dark no more, no more. To my tongue, you held on. In your eyes, all hope gone. And everything that I had of mine, you stole and made it yours. You robbed me of my peace, chained my feet, took the lead. You hypnotized me and you think you won, but I'm breaking free.